kadosta. Nimenne elinikäisenä omistajana osuuskuntakirjaa. Voidaan maksaa 10 käteisellä ja loput vuotuisena erinä. Leibstreustrasse 34 Berliin, 15. Ei maksa vaivaa, silti ajatus takana. Hän katsoi karjaa hämäränä hopeisessa kuumuudessa. Hopeantomuiset öljypuut, hiljaisena pitkiä päiviä karsintaa kypsymistä. Olivit pakataan ruuhkuihin vai mitä? Minulla on vielä muutama jäljellä Andreasilta. Mä olin sylkemässä niitä suustaan. Tietää niiden maut nyt. Appelsin silkkipapereissa sälelaatikkoihin pakattuina. Sitruunat samoin. Onkohan Sitronparka vielä St. Kevin's paraatikadulla? Sebastianski vanha Sitronsa kanssa. Miellyttäviä iltoja meillä oli silloin. Mä olin Sitronin korituolissa. Mukava pidellä, viileä, vahattu hedelmä, pidellä kädessä, nähtävästi vieraan ja haistella tuolla. Sellainen ratkaisu, näkyy ja hengi tuolla.